Moikka. Sitähän mä vaan tulin jakamaan, että nyt on taas käsillä se hetki, kun ahdistaa ja pelottaa ja jännittää ja on tuskasta ja unet häviää ja no, te syöpäkollegat tiedätte tämän fiiliksen, kun alkaa lähestyä se päivä, kun tulokset kuulee. Se on jotenkin sellainen paikka, että siihen ei niinku totu ikinä. Ei niinku koskaan. Mä en jännitä mitään niin paljon mun elämässä kuin sitä hetkeä, kun mä törötän siellä lääkärihuoneen ulkopuolella ja ootan, kun se nimi kutsutaan. Ja siis se on sellainen tuomiopäivä oikeasti. Se on tosi tiukka. Tosi tiukka paikka. Sieltä tulee niinku ulos ihmisiä niistä ovista, jotka osa itkee ihan hysteerisesti ja osa on niinku näkee, että ne on huojentuneita. Ja siellä niinku leijuu oikein ilmassa sellainen jännitys ja pelkokin. Et ei tätähän ei ymmärrä kukaan muu kuin ne, jotka siellä istuu kuulemassa niitä tuloksia. Jotenkin se, että mä en niinku pelkää kuolemaa, mä en vaan halua kuolla. En niinku millään. Mä en niinku suostu kuoleentumaan oikeasti. Ensi viikolla tulee 3 vuotta mun diagnoosista. No tämähän on jo ihan mieletön ihme, että mä oon saanut elää näin pitkään. Ja kaikki se alkuhässäkkä niin kuin siitä, että tämä ylipäätään todettiin ja löytyi oikeat lääkkeet. Ja kaikki tämä on ollut pelkkää siunausta. Mutta siitä tulee ahneeksi. Ja se elämän nälkä jotenkin vaan kasvaa. Ja sitten kun mä oon niin kova keksimään kaikkea kivaa. Mä saan maalata ja mä niin kuin pidän noita luentoja, missä on niin ihana kohdata ihmisiä ja puhua suoraan kuolemasta. Mä saan niistä ihan valtavasti virtaa. Ja blogissa pyörii, niin kuin vaikka mä kirjoitan sinne harvoin, niin siellä on se 160 000 käyntiä. Ihmiset edelleen niin kuin saa sieltä toivoa. Ja muuhun ollaan edelleen yhteydessä ja kysytään asioita ja niin kuin saan jakaa sitä toivoa ja tietoa. Ja nyt ne mun niin kuin se sydämen asia, ne sanataidepajat, mä saan niitäkin pitää. Mä en jaksaisi tehdäkään sairaanhoitajan töitä, se oli ihan alusta asti selvää. Ja mä jaksan tehdä vaan vähän viikossa niin kuin muutamia tunteja tätä mun työtä, mutta mä oon saanut itse valita, mitä se työ on. Ja sen verran, kun mä jaksan, niin mä sitä teen. Ja just nyt kaikki on niin hyvin. Niin kuin, mulla on ihan loistava mies, niin ihana mies ja ihanat lapset, joilla on kaikki nyt hyvin. Työkuviot ja opiskelut ja kaikki on niinku kohdalla. Et musta se olisi niinku ihan vittuilua, että mä nyt rupeisin niinku, tiedättekö, kuoleentumaan tässä. Nyt just kun kaikki on niinku ihan täydellistä. Ja en mä märise tätä koko aika, niin kuin, mähän on tähän tottunut, mähän elän tämän syöpäni kanssa, niin kuin, tää on mun juttu. Tää on minussa ja mä niin kuin, tämän kanssa mä handlaan kyllä. Mutta nämä kontrollit, nämä hetket on ihan perseestä. Niin pelottavaa. Ja kun sä niin menisit kysymään sinne, että saanko mä elää, ihan kun se keuhkolääkäri nyt sen päättäisi. Eihän se sitä päätä, mutta siltä se niin tuntuu. Mä niin halusin jakaa tämänkin, koska mä tiedän, että kuinka moni nytkin siellä niin on menossa kontrolleihin ja
ja ihmiset saa hyviä tuloksia ja sitten taas jatkaa elämäänsä ja on onnellisia ja sitten sä tai voit tulla ulos sieltä huoneesta niiden paskojen uutisten kanssa ja sit sulla on taas kaikki ihan sekaisin ja sit sä taas niin kuin aloitat alusta niin kuin sen kaiken pähkäämisen, mitä nyt. Mutta no, mä en halua kuolla. Se on niin kuin ihan selvä, koska tää eläminen tää on ihan hemmetin siistiä oikeesti ja miksi ihmiset ei taju sitä, että miksi tarvii niin kuin tulla joku sairaus, että ihmiset niinku oikeasti niillä kirkastuu tää, että miten siistiä tää on ja miten paljon täällä voi itse niinku vaikuttaa tähän ja miten paljon täällä haaveet toteutuu, kun vaan niinku tekee ja päättää ja luottaa. Mutta tämän mä nyt halusin tulla tänne märisemään tän jutun, kun pelottaa. Mut tsemppii niin paljon kaikille teille kohtalotovereille, jotka istutte siellä sairaalan käytävillä ja odotatte sitä tulosta. Ja mä niin toivon, että niin kaikki vaan sais hyviä tuloksia koko ajan. Eihän se on mahdollista. Pitkä selitys, mutta se englannin sana anxietystä tulee, ja scan on se kuvantaminen. Se on niin mahtava sana, kun se selittää just tämän kaiken. Just sen, että mitä tapahtuu, kun sä käyt kuvissa ja sä ootat sit tulosta, niin tää on just se tunne. Sillä ei ole suomenkielistä sanaa tälle hemmetin kuvantamisahdistukselle. Mut hei, voidaan hyvin. Ja nautitaan tästä elämästä. Älkää niinku hukatko tällaista niinku mahtavaa matkaa niinku johonkin ihan turhanpäiväiseen settiin, kun tästä voi oikeasti nauttia ihan joka päivä. Ylihuomenna mennään. Sitten nähdään, mitä sitten suunnitellaan. Heippa!